Meille tärkeintä olet sinä. Suomen sairaalatukku on olemassa, jotta arki olisi helpompaa. Toimitamme valtakunnallisesti apuvälineitä terveydenhuoltoon ja hyvinvoinnin tuotteita kuluttajille ja yrityksille. Kuuntelemme, ymmärrämme ja reagoimme nopeasti ja joustavasti. Pienetkin asiat voivat tehdä ison eron ja siksi haluamme olla apunasi juuri silloin, kun sitä tarvitset. Olemme raumalainen perheyritys ja luotettava kumppani. Me tunnemme tuotteemme ja ennen kaikkea asiakkaamme. Suomen sairaalatukku yhdessä paremman elämän puolesta.